Hyvät seminaarin osanottajat. Jarmo Nieminen heitti arkistolaitokselle tuossa aikamoisia palloja ja koetamme parhaamme mukaan ottaa koppia. Ja nyt seuraavana meidän rahkeita ja joustavuutta koettelee tutkijakoordinaattori, filosofian tohtori Jesse Keskiaho suomalaisen kirjallisuuden seurasta. Hän tulee puhumaan meille hankkeesta Koodikees Fenniki. Ole hyvä, Jesse. Kiitos. Kyllä. Eli Koodikees Fenniki, suomalaiset käsikirjoitukset. Ja jos tuossa äsken kuulimme, että mitä tutkija toivoo muistiorganisaatiolta, niin nyt ehkä kerron yhden version hankkeesta, jossa pyritään aktiivisesti yhdistämään tutkijoiden toiveet ja muistiorganisaation rooli hankkeen tukena hakemaan yhdenlaista ratkaisua näihin kysymyksiin. Eli joitakin vuosia sitten turkulainen tutkija Meri Heinonen, keskiajan historioitsija, sai idean, tai hän kertoo alkaneensa pohtia, että miksi suomalaisia keskiajan käsikirjoituksia ei ole jo digitoitu. Niitähän ei ole montaa. Niitä on niin vähän, että kun minä opiskelin historiaa, niin ei sellaista olemassaolosta edes puhuttu. Ja tohtori Heinonen keräsi sitten hankkeelle ohjausryhmää, alkoi keskustella eri muiden tutkijatahojen kanssa. Taustalla oli ehkä tämän tietynlaisen heräämisen lisäksi se tosiasia, että käsikirjoitusten tutkimus, keskiaikaisten käsikirjoitusten tutkimus on viime aikoina Suomessa ollut tietynlaisessa nousussa. Ja meidän aikaisempi tutkimusryhmä Tuomas Heikkilän johdolla oli juuri näissä vaiheissa saamassa valmiiksi Kansalliskirjaston keskiaikaisten käsikirjoitusfragmenttien luettelointi, tutkimus ja digitointihanketta, jonka tulokset on joitakin vuosia jo olleet Kansalliskirjaston sivuilla esillä. Ja sitten kun tätä hanketta ryhdyttiin kokoamaan ja sille viime vuonna Koneen säätiöltä saatiin täksi vuodeksi rahoitusta, niin tänä vuonna sitten olen hankkeen palkattuna työntekijänä sitä lähtenyt käynnistelemään. Tässä oli alusta lähtien, kun tämä lähti tutkijan ideasta liikkeelle, ja ehkä vasten sellaista kieltämättä rajallista, mutta kokemusta kuitenkin, mitä meillä on erilaisten muistiorganisaatioiden kanssa toimimisesta, että me haluttiin tässä hankkeessa tutkijoille ja tutkijoiden äänelle mahdollisimman suuri painoarvo ja lähdettiin etsimään kumppaniksi tähän sellaista muistiorganisaatiota. Muistiorganisaatio piti olla ihan sen takia, että niin kuin tuossa äsken näimme, niin esimerkiksi digitointi ei ole yksinkertainen prosessi, mutta mahdollisimman joustavaa ja tutkijoiden tarpeita mahdollisimman hyvin palvelevaa infrastruktuuria. Ja erilaisten kontaktien kautta tähän sitten valikoitui suomalaisen kirjallisuuden seura, joka lähti tähän hankkeeseen mukaan. Mitä me siis olemme tässä tekemässä? Me pyritään tutkimuksellisesti perusteltuun kartoitus- ja luettelointihankkeeseen, jonka toiveena on
puhuin jo digitoinnista. Toiveena on edetä jossain vaiheessa näiden käsikirjoitusmateriaalien digitointiin. Hankkeen piiriin kuuluu Suomen keskiaikaan ja 1500-lukuun liittyvät säilyvät kirjat, täällä tuotetut tai täällä käytetyt. Eli se on tällä tavalla periodi ja alue ja materiaalilähtöinen, eikä lähde niin kuin monet tämän tyyppiset hankkeet jonkun yksittäisen muistiorganisaation omista kirjavarannoista tai materiaaleista, tai toisaalta rajoitu yhden nykyaikaisen kansallisvaltion rajojen sisällä tällä hetkellä säilytettäviin materiaaleihin, vaan ulottuu myöskin esimerkiksi tässä tapauksessa erityisesti Ruotsissa säilytettäviin aineistoihin. No, miten me etenemme? Johtuen siitä, että tämä hanke alkaa tavallaan hyvin pitkälle nollatilanteesta näiden käsikirjoitusten suhteen. Aika pian huomattiin, että joillakin tahoilla se oli jo tiedossa, että jo pelkästään se että mitä kaikkia käsikirjoituksia on ja missä ne ovat, ei olekaan ajantasaisesti selvillä. Ja koska rahoitus on toistaiseksi ollut vuosikohtaista ja sen jatkuvuudesta ei ole tietoa, niin kuin monesti asia on, niin on pyritty siihen, että kaikki projektin vaiheet tuottavat jotain arvokasta jatkojalostettavaa tietoa jo itsessään. Eli että jos projekti syystä tai toisesta jossain vaiheessa keskeytyy, niin tulokseksi kuitenkin saadaan jotain, jolle myöhemmin rakentaa. Ja on siis lähdetty kartoittamaan, mitä on. Minkälaisia materiaaleja on ja missä. Seuraavana vaiheena on luettelointi, jossa pyritään kokoamaan tätä aineistoa koskevaa olemassa olevaa tietoa ja luomaan uutta systemaattista tietoa luettelon muodossa. Luettelointia varten tällä hetkellä laaditaan suositusta siitä, minkälaisia periaatteita olisi hyvä luetteloinnissa noudattaa. Ja jossain vaiheessa tämä loogisesti sitten etenee digitointiin, jonka tarkoitus on siis ennen kaikkea totta kai parantaa näiden materiaalien saatavuutta. Digitointi, josta tietysti tässä seminaarissa on puhuttu paljon ja esitelty erilaisia online-ratkaisuja, on tämän hankkeen osalta vielä täysin suunnitteluvaiheessa ja täysin riippuvainen siitä, että miten hanke näin niin kuin tässä alustavassa työssään, eli luetteloinnissa etenee, ja miten sitten digitointiin saadaan rahaa. Erilaisia suunnitelmia digitoinnista ja materiaalin esillepanosta luonnollisesti jo tehdään, ja niihin tuonnempana pyrin hieman puuttumaan. Mutta ensin näistä materiaaleista. Niin kuin sanoin, tässä siis pyritään kartoittamaan ja luetteloimaan, lopulta digitoimaan koodiksimuotoisia käsikirjoituksia. Siis käsin kirjoitettua materiaalia, joka on sidottu kirjaksi tai ollut sidottuna kirjaksi, eli tällaisten kirjojen katkelmia, fragmentteja. Suuri osa Suomessa säilytettävistä keskiaikaisten kirjojen fragmenteista sisältyy tähän mainitsemaani kansalliskirjaston fragmenttikokoelmaan, joka, niin kuin sanoin, on jo digitoitu ja verkossa saatavissa. Missä näitä käsikirjoituksia sitten sijaitsee? Tämä aikaisempi on Naantalin kirkon arkistossa,
säilytettävä todennäköisesti Suomen ulkopuolella alun perin laadittu liturginen kirja. Tässä taas on kirjan katkelma, joka on uudelleen käytetty niin kuin kirjan katkelmia monesti käytettiin painetun kirjan kansituksessa. Tämä on Elias Lönnrotin kokoelmista Suomalaisen kirjallisuuden seuran kirjastoon päätynyt kappale, jossa kanteena on Turun hiippakunnassa 1400-luvulla laadittu manuaalikirja, eli kirkollisten toimitusten käsikirja, sen lehti. Suurin osa materiaalista on isoilla muistiorganisaatioilla, kansalliskirjastolla tässä kaupungissa, kansallisarkistolla jonkun verran ja luonnollisesti muutamilla näistä muista arkistoista Turussa tuomiokapitulin depositiona kohtalaisen suuri määrä vanhoja kirjoja. Ja sitten luonnollisesti erittäin suuri määrä Ruotsissa Kungliga biblioteketissa, Riksarkivetissa, jonne jo 1600-luvulla antikviteettikollegion perustamisen jälkeen keskitysti kerättiin paljon, niin kuin hyvin tiedämme, vanhaa materiaalia Ruotsin valtakunnasta. Mutta yksi tämän hankkeen keskeisimpiä innoittajia on se tosiasia, että paljon on materiaalia myös hajallaan. Mainitsin lyhyesti kirkon arkistot, niin kuin se äskeinen Naantalissa sijaitseva kirja. Näitä on kirkon arkistoissa ihan hailuotoa ja Vöyriä myöten. Nämä taitaa olla niitä pohjoisimpia, missä tällaista materiaalia säilytetään. Ja luonnollisesti siinä, missä kansalliskirjaston käsikirjoitusmateriaaleja on helppo käydä henkilökohtaisesti tarkastelemassa, niin jotta tällaisiin tutkimuksiin saadaan Vöyrillä sijaitseva materiaali mukaan, niin tarvitaankin jo toisenlaisia ponnistuksia vallitsevassa tilanteessa. No, esitetty rajaus jättää luonnollisesti kaikenlaista käsikirjoitettua materiaalia tämän hankkeen ulkopuolelle. Ehkä tässä talossa ja tälle yleisölle keskeisimpänä asiakirjat, jotka säilyvät alkuperäisinä. Sellaisia me emme tähän sisällytä. Ja myöskin työekonomisista syistä todennäköisesti joudutaan rajaamaan ulos painettujen kirjojen käsinkirjoitetut lisävihot. Näitä on erityisesti painetuissa 1500-luvun liturgisissa kirjoissa merkittävä määrä itse asiassa. Ja välillä sinne on sidottu kaikenlaista muutakin kuin liturgista materiaalia. Esimerkiksi Kangasalan Missä olen avoinsa kappaleessa on sivu kirkon tileistä ja erilaista karttamateriaalia muun muassa. Ja erilaisia muita rajauskysymyksiä nousee esille luonnollisesti. Tämä meidän tutkimuksellinen kärkemme, eli se, että pyritään luetteloimaan tutkimuksellisesti mielenkiintoinen kokonaisuus, eli oikeasti Suomessa valmistettuja tai nykyisen Suomen alueella valmistettuja tai käytettyjä kirjoja, tarkoittaa, että joudutaan harkitsemaan, sisällytetäänkö tähän ohjelmaan muutamia sellaisia nykyisin suomalaisissa muistiorganisaatioissa säilytettäviä keskiaikaisia kirjoja, joista me ihan tosiasiallisesti tiedetään, että niillä ei ole mitään tekemistä suomalaisen keskiajan kanssa. Ehkä kärkiesimerkkeinä kansalliskirjastossa Nikolai II:n henkilääkärin kokoelmista lahjoitettu 1100-lukuinen lääketieteellinen käsikirjoitus, joka tosin kansalliskirjastossa on jo digitoitu. Mutta muutamia tämän tyyppisiä materiaaleja, joiden kohdalla joudutaan harkitsemaan, että sisällytetäänkö ne tähän ohjelmaan siitä huolimatta, että niiden tiedetään olevan
rajauksen ulkopuolella sillä perusteella, että tässähän ne nyt hankkeen kuluessa tulisivat kätevästi luetteloiduiksi nekin. Ja sitten on toisaalta muutamia sellaisia materiaaleja, joita me olemme tähän sisällyttämässä ilman erityisiä kysymyksiä, mutta joiden provenienssista, eli saatikka siitä, että missä ne on valmistettu, niin ei välttämättä tiedetä mitään ennen 1600-lukua, jolloin ne todistettavasti ovat sitten Suomessa olleet. No, tässä nyt tämän kartoitusvaiheen, tämänhetkisen kartoitusvaiheen tuloksena, mitä on? Näemme, että suurin osa on liturgiaa. Tämä oli odotettu tulos. Ja jonkin verran sitten muuta historiaa, josta kaikki on 1500-lukuista. Sinne sisältyy näitä kuuluisia Palmsöldin katkelmia, Piispain kronikkaa, muuta tämän tyyppistä. Ja sitten se ongelmaksi muodostuva kokonaisuus, eli kopiokirjat, tilikirjat ja muu hallinnollinen kirjamuotoinen materiaali, josta nähdään, että niiden määrä merkittävästi kasvaa 1500-luvulle tultaessa. Keskiajan osalta meillä ei ole kysettäkään siitä, että emmekö ottaisi mukaan Kallialan kirkon tilejä tai tämän tyyppisiä Turun tuomiokapitulin kopiokirjoja. Totta kai otamme. 1500-luvulta jo Gustav Vaasan hallinnon uudistus, niin kuin hyvin tiedämme, tuottaa koko joukon uutta materiaalia, uusia materiaaliluokkia, josta ihan työekonomisista syistä ja osin ihan tämän rajauksen provenienssiperusteen mukaan jätetään pois esimerkiksi kruununmateriaalit, suurin osa Bodin tileistä luonnollisesti. Vaikka esimerkiksi Bodin tiliaineistossa on sellaisia, niin kuin Juhanan herttuakunnan hallinnollinen materiaali, joka todennäköisesti on siellä Juhanan herttuakunnassa ihan oikeasti kirjoitettua ja kirjoina valmistettua. Ja sitten on vähän semmoisia rajatapauksia, joista vielä keskustellaan, kuten esimerkiksi aatelisten kruunun viroissa Suomen alueella tuottamat kopiokirjat, joista monia mieluusti sisällyttäisimme tähän. Tässä keskiajan tutkijalla on ollut pysäyttävää se, miten sisältölähtöisesti 1500-luvun tutkijat lähestyy näitä aineistoja. Materiaalia tuntemattomalle on ollut todella vaikeaa selvittää alkaen siitä, että missä nämä materiaalit fyysisesti sijaitsevat, niin myös sitä, että ovatko ne alkuperäisiä 1500-luvun kopiokirjoja vai esimerkiksi myöhempiä sellaisten kopioita. Ja tämä tämmöinen tietoisuus näiden sisältöjen materiaalisesta pohjasta on ehdottomasti jotain, minkä toivomme tämän hankkeen myötä kasvavan. No, luetteloinnista hiukan. Se olisi tämä seuraava vaihe, johon kohta ollaan pääsemässä. Ja siinä pyritään luomaan yhteiset materiaalilähtöiset periaatteet. Meillä on se onnellinen tilanne, että Suomessa on jo koko joukko tutkijoita, joilla on kokemusta käsikirjoitusten tutkimuksesta, jonkun verran niiden luetteloinnista. Ja yhdessä tutkijoiden kanssa pyritään nyt luomaan sellaiset luettelointiperiaatteet, jotka mahdollisimman hyvin kunnioittaa tätä materiaalia ja myöskin oikeasti vastaa käyttäjätarpeisiin. Ja samoin kuin tässä luettelointisuosituksen laatimisessa, niin myös sitten siinä luetteloinnissa pyritään hyödyntämään olemassa olevaa tutkimusosaamista. En nyt puhu talkoistamisesta, koska jotain ihan konkreettisia palkkioitakin on suunniteltu maksettavaksi, mutta tämä on se idea.
jonkun verran on konsultoitu erilaisia eurooppalaisia luettelointisuosituksia. Deutsche Forschungsgemeinschaftin seikkaperäiset ohjeet luettelointiin, jotka itse asiassa eivät ole yhtään niin liiallisen pikkutarkkoja kuin maine väittää, vaan hyvinkin pragmaattisesti orientoituneita. Saksassa puhutaankin toisaalta aivan toisenlaisten käsikirjoitusvolyymien luetteloinnista, joten suositusten täytyy olla pyrkiä siihen, että se materiaali joskus saadaan luetteloitua. Ja jo tämä luettelointi, jos kävisi niin, että hanki jää tähän, tuottaa uutta tietoa tästä meidän vanhimmasta kirjakulttuuristamme. Ja toivottavasti, tätä myöten on valittu myös tämä rajaus, nimittäin merkittävä tutkimuksesta lähtevä tarve olisi pystyä edelleen demonstroimaan ja tutkimaan sitä kirjakulttuurin muutosta, joka reformaation ja toisaalta hallintokulttuurin muutoksen kautta tulee, ja niitä ehdottomia jatkumoita, joita vielä 1500-luvulla on tässä materiaalissa observoitavissa. No, digitoinnista ja esillepanosta lyhyesti. Meillä on joukko toiveita täksi esillepanoratkaisuksi. Jossain vaiheessa loimme odottavan katseemme Sveitsiin, jossa on, voisin lyhyesti näyttääkin. Ja niin, tässä on fragmenttakokoelma, mutta täällä on sveitsiläisten, johon meneillään, tai siis pyritään keräämään lopulta kaikki Sveitsissä säilytettävä käsikirjoitusmateriaali. Ja tämä on näin niin kuin tutkijan näkökulmasta näistä olemassa olevista käsikirjoitusportaaleista ja digitaalisten aineistojen esittelyratkaisuista ehdottomasti kärjessä ihan jo siis nopeutensa ja myöskin tarjolla olevan materiaalin laadun kannalta. No, osoittautuu, että sveitsiläisten hanke on tietenkin rakentanut itse tämän tietokantansa omiin tarpeisiinsa, ja jotta siitä voitaisiin lohkaista jotain meidän käytettäväksemme, niin se olisi maksanut huomattavasti enemmän kuin SKS:n kaltaisella pienellä organisaatiolla on minkälaisissa budjeteissa varaa, ja itse asiassa varmaan ylittää kaikki isompienkin organisaatioiden budjetoinnit tässä suhteessa. Joten tällä hetkellä tavoitteena on pyrkiä luomaan jokin oma ratkaisu, todennäköisesti jonkun vapaasti käytettävissä olevan vapaan lähdekoodin kuvapankkiohjelmiston pohjalta tilaustyönä. Ja siinä olisi luonnollisesti se etu, että päästään sitten kuitenkin kehittämään näin niin kuin äskeisessäkin esityksessä kuulimme, niin ihan tutkijalähtöisesti sitä, että sitä käytettävyyttä ja sitä, mitä tietokannalta odotetaan. Sen verran kehuisin tätä meidän tekemäämme fragmenttitietokantaa, että mä luulisin, että tämän pohjalta pystytään jatkojalostamaan näiden tässä kehitettyjen ratkaisujen, esimerkiksi hakutoimintojen suhteen, mitä on järkevää asettaa haettavaksi ja miten se tapahtuu, niin on hedelmällistä materiaalia tulevan ratkaisun kehittämisen kannalta. Hetkinen, tuolla menimme ja jäimme jonnekin tänne. Ja kuten myöskin jo on nostettu esiin, niin tärkeää olisi pyrkiä pitämään kaikki tämä data avoimena, pystymään niin kuin ajattelemaan tätä niin päin, että se mitä me tuotamme tässä, on se luettelointitieto, on ne kuvat, on se esillepano tietokanta, ei välttämättä se ratkaisu, jolla ne nyt tuolla verkossa on primäärisesti, vaan että pyrittäisiin sen ratkaisun lisäksi tarjoamaan tosiaan vapaasti eteenpäin jalostettava tietokanta tosiaan käyttäjille, jotka sellaista kaipaavat.
Ja viimeiseksi, mihin tällä kaikella pyritään? No, olen maininnut jo saatavuuden. Materiaali on tällä hetkellä eri kaupungeissa pitkin tätä maatamme ulkomailla. Ja se liittyy ehdottomasti siihen tapaan, jolla näitä materiaaleja tällä hetkellä käytetään eniten. Eli näiden käyttö pitkälti on kirjahistoriallista tutkimusta jollakin määritelmällä hieman aina vaihdellen. Ja se aina edellyttää useiden eri materiaalien rinnakkaista vertailua tai nopeaa siirtymistä materiaalien väliltä materiaalista toiseen. Tämä ei ole materiaalia, jota useimmissakaan tapauksissa luettaisiin sitä digitaalista kirjaa alusta loppuun tai vietettäisiin sen yhden esineen kanssa pidempää aikaa, vaan keskeinen tarve on pystyä siirtymään materiaalista toiseen ja vertailemaan, koska paljolti tämä uudempi tutkimus, joka pyrkii esimerkiksi selvittämään tätä kirjakulttuuria, sitä missä kirjoja valmistettiin, kuka valmisti, niin etenee ulkoisten piirteiden, käsialojen, koristelun, vertailun kautta. Ja niin kuin mainitsin, niin toiveissa on, että tämä hanke edistää lopulta yleisemminkin näiden lähteiden materiaalisen pohjan uutta arvostusta. Tämä ehdottomasti lähtee jollain tavalla tutkijajoukon tällaiseen materiaalisuuteen heräämisestä ja toivotaan, että rohkaisee jatkossakin. Mehän ei tietysti katsota, että digitointi poistaa tarvetta tai tutustua näihin materiaaleihin myös alkuperäisinä. Nimenomaan sitä kautta päästään sitten, saavutetaan sitä ymmärrystä siitä, että minkälaisia kysymyksiä näitä voidaan esittää, mutta ehdottomasti digitointi tuo nämä varmasti materiaalisinakin esineinä paremmin laajempien joukkojen saatavaksi. Ja kun nyt ihan viime päivinäkin on joillakin tahoilla herätetty paniikkia siitä, että kun nuoret historian opiskelijatkin lukee vain verkosta aineistoja eikä enää käy ollenkaan kirjastoissa ja arkistoissa, niin täytyy sanoa, että nämä digitaaliset aineistot, ja sen näkee jo nyt, mahdollistaa sellaisten tutkimussuunnitelmien toteuttamista, jotka ihan muutama vuosi sitten olisi olleet työekonomisesti täysin hulluja hankkeita. Toivottavasti tämänkin aineiston kohdalla sellaiseen päästään. Kiitos. Joo, eli siis kysymys määristä, jotka todellakin näyttävät kauhean pieniltä. Tässä on tämänhetkisen selvityksen mukaan, ja hiukan vielä selvitystä aion tässä jatkaa, se mitä on. Keskiaikaiset Suomessa valmistetut tai täällä todistettavasti käytetyt 1500-lukuiset vastaavat materiaalit, sisältäen myös ne materiaalit, jotka on esimerkiksi Ruotsissa tällä hetkellä tai jossain muualla. Ja kyllä, materiaalin määrä on pieni. Ihan jo verrataan lähinaapureihimme, niin pitää kertoa kymmenillä sadoilla nämä luvut. Ja ehdottomasti suomalainen käsikirjoitusmateriaali mitä suurimmassa määrin on varmaankin siellä kansalliskirjaston fragmenttikokoelmassa, se mitä siitä on jäljellä. Nämä on yleensä sellaisia käsikirjoituksia, joita ei ikinä olisi niihin fragmentteihin päätyneetkään, eli pieniä paperisia, joiden kierrättämismahdollisuudet on rajallisia. Ja tässä on myös mukana, tässä ei nyt ole eroteltu, sellaisia, jotka yhä säilyy kokonaisina tai sellaisia, jotka säilyy tämän tyyppisinä tai pienempinä katkelmina. Katkelmina säilyy itse asiassa aika paljon. Mutta joo, materiaalin määrä on pieni. Sitten taas toisaalta kyllä tuostakin lehtiä kertyy, ihan jos digitointia ajatellaan. Siitä ihan kohtuullinen tietokanta syntyy ja sitten taas aiheuttaa omia haasteitaan sille prosessille. Mä
Kysymyksiä ei näy olemaan. Kiitos. Kiitos.